tuohon aivan aikamerkin mukaisesti. Tervetuloa tänne nykyisen Jyväskylän Tikkakoskelle, eli entisen maalaiskunnan Tikkakoskelle kuuluisaan paikkaan, kun mietitään noita armeijan alueita kautta lentokenttätoimintaa. Samoin kuin en voi tässä vaiheessa olla sanomatta jo Suomi-konepistoolin synnyinsijoille. Eli olemme Tikkakoskella hirvenhiihdon merkeissä ja SM-esikisat. Samalla harjoittelemme uutta tekniikkaa tähän perinteiseen hienoon lajiin. Eli kotikatsomoissa voitte seurailla tätä lähetystä. Ensimmäiset kilpailijathan lähtevät juuri nyt, eli siellä lähtövaatteen alla on Jarkko Leppänen Keski-Suomesta. Hänen peränsä lähtee Juha Pietikäinen ja niin edelleen, mutta tämä nettilähetys tapahtuu täällä ampumaradalla, josta sitten lähemmin. Ja tämän palvelun tarjoaa Jyväsriihi ry. Kelihän on mitä parhain, -1, -2 astetta pakkasta, uutta lunta, eli pitovoiteilun kanssa ei ole ongelmia. Normaali purkkikeli, ehkä tuommoinen vähän pehmeämpi pohjavoide tuonne alle, koska tunnetusti täällä Tikkakoskella on ihan mukavasti korkeuseroja. Ja se on ainakin varmaa, että latuihin on paneuduttu niin kuin järjestelyihin yleensäkin huolellisesti. Erinomaiset ladut odottavat teitä ja samalla olemme saaneet tänne paljon kilpailijoita myös muista maakunnista, koska SM-tason kilpailu. Eli moni käy harjoittelemassa täällä paikkoja ja katsastelemassa, minkälaiset kisat on tulossa. Ja kerran aikaisemminkinhan näissä samoissa maastoissa on järjestetty SM-tason hirvenhiihto, muistaakseni 80-luvulla. Mutta täällä ampumaradalla vasta tapahtuu, kun kilpailijat saapuvat tänne noin 15 minuutin kuluttua. Eli lähtölistaan vielä numerolla 4 lähtee Suursavon kova kaveri Timo Seppä, sitten numerolla 5 Kimmo Illukka. Miesten sarja on siis tässä alussa, ja nykyään miesten sarjahan on 20-40-vuotiaat perit kilpailevat tuossa pääsarjassa. Timo Seppä oli juuri niitä henkilöitä kuuleman mukaan, joka yhdisti tämän entisen 40-sarjan tuohon pääsarjaan, ja syy minkä takia näin tapahtui, kun tuloksetkin menivät jatkuvasti aina vähän ristiin. Tämähän kertoo sitä, että laji on hyvin teknisesti huipulla vaativa. Ja ihan sikäläistä ei tällaista pärjää, jollei sitten satu olemaan ihan nuorista asti aloitettua ampumahiihtotaustaa. Toki moni lajin pariin vihkiytynyt on jo aloittanut lajin ihan 10-vuotiaasta alkaen. Numerolla 6 on näiden kisojenkin eteen paljon tehnyt Juha Hilkamo, ja keskisuomalaiset hirvenhiihtäjät hän ovat hyvin paljon keskittyneet tuohon sumiaisten urheilumetsästäjiin, ja Juha Hilkamohan vastaa tänään tuosta tuomarineuvostosta. Sitten mielenkiintoinen nimi Pohjanmaalta, Sami Kuntola, Kuntolan kuuluisaa urheilijasukua. Sitten Varsinais-Suomen Mikael Lähteenmäki ja numerolla 9 monipuolinen mies, muun muassa samassa suudistusseurassakin joskus kilpailut Janne Liimatainen, Konginkankaan metsästäjäyhdistys.
Ja Jannellahan on myös tuo Suomen mestaruus tästä lajista. Sitten numerolla 10 Pekka Patja, Valkolan jahti. Numero 11 Tero Tura Kymistä. Numero 12 Tero Lemmetty Pohjois-Savosta. Numero 13 Vesa Kekkonen Suur-Savosta. Numero 14 Juha Tolonen myös Suur-Savosta. Numero 15 Simo Ruuskanen, joka juuri kohta saa lähtöajan Pohjois-Savosta. Numero 16 Jorma Tolonen Suur-Savosta. 17 Anssi Tuovinen Suur-Savosta ja 18 Markku Reponen myös Suur-Savosta, eli siinä kova Suur-Savon nelikko. Sitten Kimingin erämiesten Karstulasta tämä seura entinen ampumahiihtäjä Ari Pitkänen numerolla 19, josta varmasti katsotaan sitten myös lähikuvaa, kun saadaan ohjaajan kanssa nämä asiat yhteen hyvin toimimaan. Ja sitten Pohjanmaalta Janne Koivumäki numero 20, joten siinä nämä ensimmäiset 10 minuuttiin starttaavat miesten sarjalaiset. Ja tuossa ohjaaja kävi sanomassa, että tämä kuvahan välittyy sitten niin, että nykytekniikkaa hyödyntäen kuvaakaan välillä ihan tuolla toisella mantereella. Ja se näkyy siellä teidän internet-lähetyksissä noin minuutin viiveellä. Lajina hirvenhiihtohan on mitä mielenkiintoisin. Koostuu 3 osalajista. Ensiksihän lähdetään hiihtämään aseen mukana. Kaliberi on metsästykseen sovelias kaliberi. Lähes kaikki käyttävät kyllä nykyään äänenvaimentajia. Hiihdetään vaihtelevassa murtomaa hiihdon mukailevassa latupohjassa, jossa sitten alkupuolella matkaa tulee yllättäen arviointipaikka, jossa on 2 eri etäisyyksillä olevata hirvenpääkuviota, johon kilpailija arvioi matkan metrin tarkkuudella. Ja nämä hirvenpääthän ovat säännöissä sanotaan 50-200 metrin. Mukaillen tietenkin onnistunutta riista-laukausta. Kilpailija hyvin nopeasti arvioi ilman apuvälineitä etäisyydet, laittaa ne lapulle ja antaa järjestelle, jatkaa kovaa vauhtia hiihtämistä kohti ammuntapaikkaa. Ja vielä tuosta arvioinnista sen verran, että välittömästi järjestäjät alkavat tarkistamaan, paljonko niitä heittometriä tuli. Vain arviointipaikan vastaavat tietävät oikeat metrimäärät, kaverit, ja sitten verrataan kilpailijan arviota oikeisiin. Siten, että esimerkiksi jos yhteisvirhemetrimäärä olisi 20, mikä on jo varsin hyvä tulos, niin virhepisteitä tulisi 40. Ja se kun vähennetään tuosta maksimista, eli 300, niin kilpailija saisi tästä arviosta silloin 260 pistettä. Hiihtoaika jatkuu koko suorituksen ajan, kun tullaan tähän ampumapaikalle. Ammuntapaikalla on hirven keskikuvio 100 metrin päässä, joka on varsin vaativa ampumasuoritus. Ja kilpailija ampuu omaan tahtiin pystystä, pystyasennosta, laukaukset 10 laukausta, omaan tauluunsa, omassa tahdissaan. Ja parhaimmat kaverit pystyvät tänäänkin hyvin lähelle, uskon 100. Hyvät tulokset on mielestäni jo kaikki, jotka alkaa 90. Kun vertaa esimerkiksi tällä hetkellä ajankohtaisia ampumahiihdon maailmanmestaruuskilpailuja, sielläkin se niin vaativa pystyammunta, kun sitä vertaa tähän hirvenhiihdon ammuntaan, tauluthan ovat
puolta lyhyemmällä matkalla, eli 50 metrin päässä ampumahiihdossa, mutta jos täällä tiputtaisi tuon lätkän, niin se vastaisi tuommoista 7,5 osumaa, eli keskiarvo olisi silloin ammuntatuloksessa 75, jolla ei vielä tässä lajissa kovin korkealle todennäköisesti yllettäisi. Eli täällä on erinomaisen hyviä ampujia. Toki kiikaritähtäimet ovat mitä parhaimmat, mutta ei se sitä suoritusta sen kummosemmaksi muuta. Ei mitään, sen jälkeen pyssy selkään, jatketaan matkaa, ja kun se tuolla maali odottaa, niin sitten yhteisaika, ja paras hiihtäjä tulee saamaan sitten 300 pistettä tuosta hiihtosuorituksesta. Ja kun verrattiin sitä siihen arviointiin, he ovat siis hiihtosuoritus ja arviot ovat samanarvoisia. Ammuntapisteet muodostuu niin, että kun tuo 10 laukausta on ammuttu, ja jos joku sattuisi saamaan tuon 100 pistettä, tulos kerrotaan 6, eli maksimi ammuntapistemäärä on 600 pistettä, joten ammunta vaikuttaa tässä lajissa, siis jos pyritään täydelliseen suoritukseen, puolet pisteistä. Eli 600 pistettä ammunta, 300 arvio, 300 hiihto ja päästään tuohon 1200 pisteeseen, joihin ei ole kukaan eikä tule koskaan tässä lajissa pääsemäänkään. Suomen ennätys on muistaakseni 1180 ja jotain, olisiko 1184 pistettä, joka on jo suorituksena sellainen, joihin ei ylletä edes joka vuosi, ei lähellekään. Hyviä kisoja, hyvissä olosuhteissa suoritettuja kisoja, useimmiten voitetaan hiukan yli 1100 pisteen suorituksella, johonka varmasti tänäänkin täällä Tikkakoskella päästään monessa eri sarjassa. Ja tuo hiihtomatka, en ole saanut vielä tuota tarkkaa tietoa, jos katsot sieltä ohjeista, uskoisin, että se on noin 8 kilometriä tuo latu. Säännöt lienee noin 8 kilometrin ladun kannalla. Ja siellä on myös matkan lähtenyt numerolla 21 Saku Miikki. Sumiesten urheilumetsästäjien Tikkakoskella asuva kotiladuillaan kilpaileva Jukka Heinonen, Jouko Arkola, numero 23, sitten 24 Jari Lahti, myös sumiesten urheilumetsästäjien edustava. Sitten myös Keski-Suomen mies Lanneveden jahdin Mika Tossavainen, numero 26 Petri Saalasti Kymistä, ja hirvenjuoksun viestin SM-mitallin saavuttanut myös tuomarineuvostossa tänään istuva Keski-Pohjanmaan Jarkko Huttunen, numero 27, on juuri saanut lähtöluvan, ja myös näillä sekunnilla matkaan lähtee Timo Lemmetty Pohjois-Savosta. Numero 29 on Esa Savolainen, myös Pohjois-Savosta, ja numerolla 30 Keski-Suomen myös hyvin menestynyt Lasse Kuitunen sumiesten urheilumetsästäjistä, jotka viime aikoina ovat Liimataisen Jannen kanssa hallinneet Keski-Suomessa näitä kisoja miesten pääsarjassa. Eli Lasse Kuitunen matkaan ihan näillä sekunneilla. Ja hiihtomatka löytyy sieltä, se oli niin kuin mainitsin, tuosta 8 kilometristä, se on tänään 8 kilometriä 500 metriä, ja ampumapaikalle lähdöstä on 4,5 kilometriä. Ja kun miehet hiihtävät noin vähän reipasta 3 minuuttia kilometri näissä olosuhteissa perinteistä tyyliä käyttäen, niin se on se tuo arviointipaikan aika siihen lisättynä. Tahtoo sanoa, että 5 minuutin sisällä ensimmäisiä kilpailijoita odotellaan tänne ampumapaikalle. Järjestysmiehet ainakin ovat valmiina.
tulkkaajat valmiina. Arviointipaikallahan koko ajan on jo meininki käytössä, joten kilpailut, nämä SM-esikisat ovat mukavasti näin lauantaipäivän ratoksi meneillään. Hirvenhiihtoa on viime vuosina myös kansainvälistymässä. Ruotsalaiset ovat lisänneet kiinnostusta lajiin ja yhteistyö on tuottanut yhteisiä pelisääntöjä, joten varmasti tämä laji on menossa joka suhteessa eteenpäin. Mutta, vielä kestää. Katsotaan, kuka on tuo nopein hiihtäjä tähän mennessä noista ensimmäisistä lähtiöistä. Mutta lajihan on, kuten kerroin, 3 kovasta koostuva yhteiskilpailu. Ja välttämättä tässä vaiheessa ei tiedetä ollenkaan sitä, kuinka hyvin kukin tulee lopputuloksessa pärjäämään. Jopa hyvinkin rauhallisella ammunnalla voidaan ottaa aikatappio siihen, mitä nopeasti laukaistaessa 10 laukausta tuonne tauluun, jos ampuu. Ja keskiarvo olisi, nyt siellä käsi osoittaa, joko sieltä ensimmäinen kilpailija on saapumassa tänne. Kello on 17.30 ja ensimmäisenä matkaan lähti Keski-Suomen oma mies Jarkko Leppänen. Ammuntapaikka ainakin näyttää valmiilla ja sinne kuvakin osoittaa tuloladun suuntaan. Kyllä, sieltä tulee ensimmäinen kilpailija ja se on numero 4, Timo Seppä Suur-Savosta. Ja katsotaan tässä sivussa, että minuutit oli noin 18, kun Timo tuli paikalle ja 18.20, kun kivääri nousee. Ja nyt lipas kiinnitettiin ja 18.30 niin seurataan tuon Timon ammunta-aikaa. Ja Timo ampui siihen ensimmäisen napsun. Ja ensimmäinen laukaus kajahti. Ja toinen kilpailija myös siihen viereen numerolla 1, Jarkko Leppänen. Ja nyt kuvaa hienosti myös sinne tauluille. Ja järjestäjähän kuittaa määrää ampumapaikan, jonka kilpailija kuittaa, että ymmärsi sen. Ja näin kisa-ammunta on käynnissä. Kilpailijat käyttävät hyvin paljon suomalaisia aseita, sakoa ja tikkaa. Myös viime aikoina ovat yleistyneet paljon rakennelleet mallit, koska laji on erikoistunut. Ja näin siis Jarkko Leppänenkin on aloittanut ammunnan ja lajissa pitkään mukana ollut Timo Seppä. Sai ammunnan suoritettua ja ammunnassa meni noin 1,5 minuuttia. Ja siinä saapui sitten myös ammuntapaikalle numero 2, eli Juha Pietikäinen. Ja näin siis ensimmäisenä Timo Seppä tästä kuuluttamon ohi
varsin luistavin suksin ja katsotaan ilmeistä. Ilme näyttää ihan tyytyväisen oloisena, kuulosuojaimet ovat vielä päässä ja näin lähtee Timo Seppä jatkamaan matkansa. Ja kovaa vauhtia ampumapaikalle on tullut myös Varsinais-Suomen Mikael Lähteenmäki numero 8. Ja jälleen sieltä numero 6 Juha Hilkamo. Ja katsotaan miten Juhalla lähtee homma käymään punaisissa pipossa, vaaleanpunaiset korvakuulosuojaimet. Juhakin saapuu siihen omaa asentoansa hakemaan. Ja varsin kovaa on tullut myös Janne Liimatainen numero 9 ampumapaikalle, Keski-Suomen oma mies, joka on laittanut tuon Keski-Suomen edustushaalarinkin päälle ja toivonkin, että kuvataan nyt tuota Janne suoritusta. Ja tässähän ei hötkyily auta. Tässä vähän vedetään henkeä ja haetaan hyvä asento. Ja näin Janne valmistautuu ottaa kiikarin suojasta pois kiikarista. Lyö lippaan. Kiinnittää lippaan. Katsoo vielä asennon. Katsoo oman taulunsa ja keskittyy. Hyvin korkea poskipakkaa käyttää Janne. Ja sanomattakin selvää, että ensimmäinen laukaus on todella tärkeä. Mies, joka on tehnyt mahtavat pisteet. Siitä lähti ensimmäinen laukaus näissä kotiesikisoissa. Ja varmasti silloin maaliskuun ensimmäisen viikon lopulla Jannella tähtäimessä myös Suomen mestaruus, mutta tässä menee numero 8 Kuuluttamon ohi, eli Mikael Lähteenmäki Varsinais-Suomesta lähtee sitten kohti maalia komeasti tasatyönnöllä. Ja näin Janne jatkaa ammuntaa. Todella rauhallisen, viilipyttymäisen mäistä ammuntaa. Tässä nämä miesten pääsarjalaiset. Ja huom, tähän pääsarjaanhan kaikki 21-49-vuotiaat kuuluvat tähän pääsarjaan. Ja numerolla 6 siellä Juha Hilkamo Huhtasuo hiihdoasusta. Selät vastakkain, Juha ampuu vasemmalta puolta. Juha myös on tehnyt erinomaisia tuloksia ja ollut lajissa pitkään. Ja uskoisin, että miehet saavat toisistaan kirittäjiä tuohon loppurykäisyyn. Ja aivan ampumahiihon tapaan Janne eikä Juhakaan ota asetta pois tuossa latauksen yhteydessä. Ja näin. Janne sai suoritettua omaa urakkansa, pyssy selkään. Kuulosuojaimet vähän ylemmäksi, sauvat käteen ja ei muuta kuin menoksi tässä, kun Juha Pietikäinen, Keski-Suomen mies, lähtee viimeisille kilometreille. Ja tästähän on maaliin tuo 4 kilometriä. Ja hyvin elettömän näköistä siinä Janne Liimatainen vilkaisee taakse, että joko sillä Hilkamo Juha lähtee perään ja näin Janne lähtee tasaa työntöä työntämään kohti maalia. Tero Tura on myös ampumapaikalla. Ja näin Juha Hilkamo myös vauhdikkaasti vähän pyörittelee päätään. Ei taidu tulla aivan tiukka kasa. Miten Juha osui? Ei tullut mitään. Ei kuulemma tullut mitään. Juha tuosta huikkasi, mutta nämä ovat vaatimattomia miehiä. Uskon, että siellä kuitenkin 7 ringissä kaikki varmasti Juhallakin on. Ja nyt sitten numero 10 ampumapaikalle ja se on Pekka Patja, arvonpoika Pekka, Valkolan jahdista, myös Keski-Suomen
miehiä. Ja jos mietitään tätä lajia vielä tuohon metsästykseen, tämä on erinomainen tilanne, kun miettii, että tullaan kuitenkin aika haipakkata. Esimerkiksi koiralla hirveä metsästäessä saattaa olla tilannetta, että joutuu nopeasti lähestymään haukkua. Siinä joskus pulssi lyökin aika mukavasti, joten sitten kun se tilanne yllättäen tulee, pitää osata toimia. Se lienee näiden ensimmäisten hirvenhiihdon sääntömiesten tarkoituskin. Ja numero 17 tulee siinä hyvin, eli Anssi Tuovinen Suur-Savosta myös ammuntapaikalle. Ja 18 myös heti perässä Markku Reponen, samaan näitä Suur-Savon miehiä. Ja terveiset vaan sinne Suur-Savoon, koska uskon, että osa näistä miesten nykypolven kavereista on jo kotijuokoille kertonutkin, että saattaa olla, että sieltä internetistä voitte katsoa suorituksia, iskän tai miehen suorituksia, että missä se talviviikonloput aina pääsääntöisesti menevät. Hirvenhiihtohan on piiritasolta muuttunut viime vuosina hyvinkin kansalliseksi tasoksi. Parhaat hirvenhiihtäjät kiertävät yli piirirajojen ja hakevat kovaa vastusta toisenkin alueen tai toisenkin piirin huipuista. Nyt siis ampumapaikalla Markku Reponen. Ja jokohan se kohta se 19 siellä on. Eli ampumahiihtäjänäkin tunnettu Ari Pitkänen Kimingin erämiehistä Karstulasta. Häntäkin odotellaan paikalle. Ja 20, kyllä varmasti 19 on tuossa jo jossakin vaiheessa livahtanut. 15 Simo Ruuskanen ampumapaikalle ja numero 20, ja hän on Janne Koivumäki, Ainon mies ja Pohjanmaalta. Ja nyt tulee sieltä 19, kyllä, otetaan kuviin tuo 19, Ari Pitkänen Kimingin erämiehistä, jotka entinen ampumahiihtäjä on ottanut sitten jäähdyttelylajikseen tämän hirven hiihdon, joka on erinomainen metsästäjälle kuntoa pitävä laji. Ja tässä sitten numero 3, eli Jesse Nikki Kymestä, oma ammunta myös suoritettu. Ja nyt netti-tv:ssä numero 19, eli Ari Pitkänen, ja katsotaanpa Arin suoritusta sitten lähemmin, kun mies markkeerattiin suoraan tuohon kameran eteen. Ja näin lipas kiinnitetään. Kiikarin linssit, suojat pois, ja sitten aseen lataukseen. Kun 18 on saanut oman urakkansa suoritettua, eli Markku Reponen Suur-Savosta tässä viimeiselle 4 kilometrille. Ja varsin vähän melua aiheuttaa nämä nykyaikaiset, vaikka kysymyksessä on korkeapainepyssyt. Tuo äänenvaimentajatekniikka on Suomessa todella hyvin kehittynyttä ja ääntä ei juuri paljon näistä aseista lähde.
siitä lähti ainakin laukaus kuin ruuvi penkistä.